Kuulkaa, villiskyt. Mä ehin. Just. Oh. Skyter. Yes. Mä jaksa heittää nää. Kuinka kaukan toi jo? No niin, osuhan se. Ei vissiin jäänytkään aikalla. Nois heittää. Esa! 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 Perkele. Skyter. Esa! Esa! Perkele. Koiter. Mä sain. Tuolla on Gold Duck. Ai vittu. Se on sieltä satamasta. Tuossa on Kubone lähellä. Pikkumatka tonne suuntaan. Vuosikkatta Gold Duck. Oi vittu. Tuolla Näin tässä on Goldin. Skyteri. Golbat. Mä sain 300 CP. Ei mitenkään ihmeellinen, mutta Oi vittu. kyllä mä nyt tyydyn siihen. Se juosi tänne ihan kova. No, mä ehin sillä lailla, että tässä oli 10 sekkaa aikaa siihen Skyteriin enää. Joku sanoo, että tuolla on Charmander. Tuolla satamassa olisi Gold Duck 3 minaa. Ei ehkä. Ilman se, että mun tabletti ei laada. Se lähti irti, kun juosi niin kovaa. Ota nyt paska. Haluut sä Kubone? Onko sitä vieläkään? Se olisi tosi ihan vähän pikkumatka tohon suuntaan. No, joku sanoo, että se on Charmander. Ei täällä kyllä näy tässä. Ei niin, mutta joku sanoo, että Charmander. Voin mä skannaa, mutta ei. Joo. Täällä väittiin jotain. Just tehin saadaan saamaan se Skyteri. Se oli mun vanha Skyteri tuolla ylhäällä. Mä muistan, että säästinkö mä sen tossa. Mulle ois kelvannut. Otetaan joku se. Pidän tätä mappia auki siltä varalta, että tänne tulisi tää. Ai tuolla on lasersilmä. Arva miksi? Se ties, kuka sen toi. Se ties, mihin se jäi. Mitä? Niin se ties, mihin se jäi. Okei. Mistä se serpii? Ja sit se tietää, mihin. Ei saatana, your backpack is full. Mitä vittu, mulla ei oo back. Tuolla on Drowsy keskellä merta. Mennään sinne uimaan. Juu, ei. Mitähän tuollakin? Mitä täällä? Mennäänkö perkele? Liikkeelle. Pikat. Mä en liikkunut yhtään. Pikachu sanoi, että sä saat kändi. Nyt Pika ei mata vaka. Siinä. Ai hitto, mä oon iloinen. Mä sain sen. Siili tuli tähän. Joo, mä ottaisin sen. Ai mulla on ollut vissiin tää kuvaus tässä koko ajan päällä. Joo. No joo. Mut puuttuu joku Evolve, mutta mä en muistanut, että mikä se oli. Kun mä tein niitä Evolveja tossa yhdessä vaiheessa, niin mä tiesin, että multa puuttuu joku Evolve, mutta mä en millään saanut päähän, että mikä. Mikä on mun paras Meowth? Hei, se spavnas jo. Onks mun paras Meowth oikeesti ton verran? Doduo. Toimii, sanoisinko. Mikä? Tää mappi-juttu. Eikö se ollut mun ehdotus? Oli sinänsä, mutta mulla se tää toimii. Mulla vissiin karkas se jo. Nyt mennään servereille.
Ehkä mä mennään tosta sillan yli. Ei mä täältä enää mitään löydetä. Eka lure. Nyt mä opitan kyllä sen miausti. Mä kyllä sinänsä on yllättynyt mun paras miausti on vaan tän verran. Ehkä sä vähän power-uppaat sitä. No ehkä. Ehkä. Eiks mulla oikeesti mukaan yhtään parempaa? Joo, ei mulla oikeesti oo parempaa miauttia. Okay. Kadabra! Kadabra. Minuutti! Mistä täällä on kadabra? Scan. Kato! Kadabra. Mennään! Toi on siinä kirkon lähellä. Oh god. Kadabra. Kadabra. Oli äsken keskellä merta. Joo, mutta me ei keretä sitä. Me kerätään, jos me ollaan nopeita. Mikä tuttik siellä? Kadabra vaan. Mitäs täällä just tapahtui? Mä nappasin yhden Dratinin tässä välissä, 2 Magikarppia, 1 Goldini, 2,999. Et sit voinut olla yhtään yli tonni. Hei, tohon joku... Tää on joku bugi. Ekalla. Tää on oikeesti joku bugi. Miten? No ei tolleen voi käydä. On se mahdollista. Siinä on. Sitten toikin on Toi oli kloonaus. Mulla kävi kerran 3 ponitan kanssa sama juttu, että yksi niistä oli tollanen errori. Mietinkin, että 2 Jynxiä, 2 Magikarppia, Goldini, Voltorbi, mitäs vielä? Gotcha! Pitää laittaa matkalaturi ihan kohta kiinni, mulla on enää 12 prossaa. Mä voisin katsoa sillä väliin vähän. Katoppas meidän mäppiä vähän. Joo. Mitä sieltä löytyy? Ei jäädä tähän, koska oma naitti. Ei. Tuolla on oma naitti vielä kun... On siellä oma naitti vielä. Joo. Vois hakea se oma niitä. Mikä? No Gloomi nyt ei oo mitenkään kauhean kummallinen. Charmander. Mä tiedän. Mullakin. Mä kävin hakemaan Skitzerin tuolta vähän aikaa sit sillä. Ok. Mä ehdin sillä, että siellä oli 10 sekkaa enää aikaa. Okei, mä en oo se saanut. Mä nyt kävin hakemaan jostain syystä. Voisinko mä saada tän Charmanderin tai sitten tulisi ulos jo? Gotcha! Vähän lakas. Kuinka helvetistä tää on Magikarppi? Mulla on 24/25 Charmander Candy. Mulla on 100 joku 80 kuitenkin. 180. Onks mun vastoissa? Mulla on hyviä skuirtteita. Tässä olisi kuirtille. Vastoiseen vai? Nytkin vaan 63 teille. Sama. Teille mä sain mun aisinta pakkoon. Vois hakea se omaa naitin täältä vielä kun ehtii. Siinä on kyllä vielä joku 5-4 minä jäljellä, mutta kai. Squirtle. Mulla on 30. Näet Magikarppeita nyt vähän. Sama. Tarttis niitä polivägejä. Mulla on jo ihan tärkeäksi hyvä. Mut puuttuu kai niinku... Huomaa! Pitkään aikaa ei tullut polivägiä. Mut puuttuu kai 20 kändiä, että mä saisin Ois pitänyt ottaa joku... kombon mitä mä haluan. Eli... Ois pitänyt ottaa pyörä tänne. Ja millä sä saat tänne pyörän? Pistää vaan kyytiinsä. Se vähän tuntuu, että noin valtsajan kytiä ihan heti saa kyllä pyöriä. Hei, tää piti meidän se saatana. Kasku. Onko se tässä yhä? Onko se siellä? En mä tiedä, mä transferaan tässä Magikarppeihin. Kauhean kiirettä pitää.
Okei, eli siis mä saan todennäköisesti nyt 2. Toistaiseksi huonompaa. Toistaiseksi huonompaa. Eli mä saan nyt periaatteessa 2 persiaania, yhden evolvaamal ja nyt me mennään sit hakee se yksi sieltä. Ei varsinaisesti huonokaan. Nyt lähtee evolve. Näytä. Miauth. Hei, Tadattaa. kuvaksä? Häh? Kuvaksä? Joo. Siinä menee. Täällä mulle. Tadaa. Täällä mullekin vähän. Sama. Pistä Atalla. Oi sieltä. Persian. Uusi Pokemon. Uusi Pokemon. Persian. Onko se Pikachu tuolla? Ei, mut mä menen hakee persiaania. 874. Powergemi. No ihan ok, ihan ok.